Tervehdys kaikille. Nyt tässä videossa mä käyn läpi tämän uuden Heartfeltin Cascading Fuchsia, niin mitä siihen kuuluu. Ja mulla on nyt tämmönen paketti tässä, mikä on nimellä I Want It All. Eli tässä paketissa tulee kaikki. Siinä on 6 leimasinta, 2 tanssia, kuvio, paperilehtiö ja sitten on semmoinen korttipaketti, jolla saa tehtyä 4 korttia. Ja ne on niin kuin jo etukäteen leikattu ja leimattu, että sitten vaan itse värittelee ja näin poispäin. Mut katsotaan. Mä otan nyt ensin ihan noi leimasimet. Tyhjä. Okei, eli 6 leimasinta. Kaikki lähtee tästä, eli Cascading Fuchsia. Ja tässä leimasimessa on 3 eri kokosta verenpisarasleimaa. Ja näillä saa leimattua kuvioita verenpisaroihin, joita sitten stanssataan irti. Ja nämä on sellaisia leimasimia kaikki, jotka tarttuu akryylipalikkaan. Eli tämä on yksi siitä sarjasta. Ja sitten on Heartfelt Sentiments. Ja tässä on 6 tällaista englanninkielistä toivotusta. Siellä on Celebrating Your Special Day, Get Well Soon, Thinking of You ja niin edespäin. Sitten takaisin näihin verenpisaroihin, niin tässä on Fuchsia Spray. Tässä on yksi aika ison kokoinen leimasin. Se on 4.25x4 tuumaa. Eli käy hyvin tuommoisena koristeena korttiin. Siihen voi sitten tehdä lisäksi vielä noita stanssattuja verenpisaroita. Sitten on toinen tämmöinen vähän isompi verenpisara, Vining Fuchsia. Ja tässä on myös yksi, ja tämä on vielä isompi kuin tuo toinen, eli tämä on 5.75x3 tuumaa. Ja sitten on leimasin, jossa on 2 Fuchsia Clusters, niin tässä on 2 leimasinta. Ja ne on sitten tämmöisiä vähän pienempiä, voi tehdä kivan koristeen kortin kulmaan. Ja on tässäkin kuitenkin 2x4 tuumaa kokoa. Ja mä tykkään värittää kopikeilla, niin nämä on sellaisia kuvia, että sormet oikein syyhyä päästä värittämään. Ja sitten on vielä Fuchsia Bouquet, niin tässä on 2 myös. On tuommoinen ryhmä verenpisaroita ja sitten on tämmöinen yksittäinen verenpisara, jonka voi erikseen värittää sitten vaikka 3D kohoteipillä tai tämmöisellä liimatäplällä, niin liimata tähän näin kimpun päälle. Eli leimasimet oli tässä. Ja niin kuin mä sanoisin, niin tämä ensimmäinen leimasin on se, jolla tehdään niitä kukkasia. Niin tämän kanssa yhteensopiva, pistän pikkasen lähemmäs. Tämän kanssa yhteensopiva on Cascading Fuchsia stanssisetti. Ja tässä on vastaavasti 3 stanssia, 3 eri kokosta, jotka sitten sopii näihin leimasimiin. Ja näistä saa sitten rakennettua 3 eri kokosta verenpisaraa. Ja nämä on tuollaisia ohuita metallistansseja, niin sopii kaikki noihin yleisimpiin koneisiin. Ja sitten on toinen stanssisetti, mikä on poikkeus. Yleensä on 1 stanssi per tämmöinen paketti, mutta nyt on 2. On tämmöinen Decorative Oval. Ja tämmöinen aivan ihana, hyvin tällainen pikkutarkka, yksityiskohtainen stanssi. Ja tällä on kokoa 6 tuumaa kertaa 4,5 tuumaa. Ja tällaista pikkutarkkaa stanssia kun käyttää, niin kannattaa käyttää, mä käytän vahapaperia stanssin ja kartongin välillä. Tai sit voi paperia tai tuommoista puhdistuspyyhettä, jonka on kuivannut, niin niillä kaikilla konsteilla irtoaa kartonki tästä stanssista
kannattaa itse vähän kokeilla, että mikä toimii itsellä parhaiten. Eli siinä oli ne kaksi tanssia. Sitten oli tämä paperikko. Mä otan vähän kauemmas, niin jos näkyisi. Noin. Ja tämä on 30 kertaa 30 senttimetriä. Eli 12 kertaa 12 tuuma. Nyt mä etin mun veistä, että mä saan avattua tämän. Noin. Sitten vielä toiselta puolelta. Ja tässä on jokaista paperia on kaksi. Eli tässä on 12 eri kuviopaperia. Yhteensä 24 kaksipuolista kuviopaperia. Näin. Sitten lähtee. Mä näytän ensin toisen puolen ja sitten toisen puolen. Niin tässä on väreinä tällaiset vaaleanpunaiset, mintunvihreä, vaalea, tummanpunainen. Ja niin kuin aina, niin täältä löytyy valmiita korttipohjia, erikokoisia. Täällä on reunuksia. Ja nämä on helppo käyttää tämän liimaamaan korttipohjalle ja sitten pistää vaikka skimaletta tai jos haluaa tehdä muutaman kukkasen ja pistää vielä jonkun toivotuksen, niin se on siinä. Hyvin, hyvin nopeasti tehty kortti. Ja seuraavana on sitten lisää näitä korttipohjia. Tässä on esimerkiksi 6x6 kortin pohja. Ja näitä pystyy leikkaamaan Spellbindersin tietyillä stansseilla. Niistä on tuolla mun blogissa lista, mitkä tähän sopii. Ota pikkasen vielä kauemmas, noin. Ja sitten on lisää korttipohja. Ja näiden korttipohjien toisella puolella, jollei tykkää näitä käyttää, niin on ihan niin kuin tässä kohtaa 30x30-senttinen kuviopaperi. Sitten on varaa valita, että haluatko käyttää näitä valmiita korttipohjia vai haluatko sitten käyttää ihan sitä toista puolta. Ja jos molemmat sattuu miellyttämään, niin onhan siinä kaksi jokaista paperia. Ja sitten täällä on korttipohjia, joissa ei ole mitään. Eli näihin voi sit itse leimata koristeen. Tai sitten voi leikata ihan aukon ja koristella sitten sen taustan tai niinku aukon kohdalta. Ja sitten on vähän pienempiä korttipohjia ja näitä pakettikortteja. Ja sitten on tällainen 12x12 tuuman kokoinen paperi. Ja sitten on muistoalbumin sivu, jos haluaa käyttää. Tässä onkin hauskasti on nyt neljän kuvan paikka Ja tässä on sitten toisella puolella on myös scrappisivu. No sitten tulee näitä sivuja, missä on 6x6 kokoisia papereita. Ja näissä on samat kuvat, mitä noissa isoimmissakin. Että sitten pystyy valitsemaan, että minkä kokoista haluaa. Että jos haluaa korttiin laittaa vähän pienemmällä, esimerkiksi tämän sivun, niin löytyy siihen. Ja täällä on lisää. Ja sitten on ihan tämmöistä vähän perinteisempää kuviopaperia, missä ei ole mitään erikseen kuvia tai tuommoista kukkasen kuvaa. Ja sitten on kaksi viimeistä sivua tällaisia, joissa on pieniä pakettikortteja. Osa on tyhjiä, osassa lukee englanninkielinen teksti, että miten haluaa niitä sitten käyttää. No sitten näiden kääntöpuoli. Onpas nätti vihreä.
Eli tämä nyt oli se pakettikortin kääntöpuoli. On tämmöinen vihreä kuviopaperi. Siinä on valkoista ja vihreätä. Tosi kaunis. Sitten on tumman punainen kuviopaperi. Ja sitten on kaunis tämmöinen harmaa kuvioinen paperi. Yllättävä valinta tähän satsiin. Mutta tosi kaunis. No sitten on tämmöinen isotekstinen kuviopaperi. Ja tästähän nyt voi käyttää ihan näitä kuvioita, esimerkiksi leikata irti, sanoja leikata irti. Ja sitten tässä on tällaisia bannereita, jotka pystyy leikkaamaan Everyday Heroesin sillä stanssilla. Mä en itse osaa kauhean hyvin käyttää näitä näin isolla tekstillä olevia papereita, mutta täällä oli toisella puolella nämä 6x6 paperit, mitä pystyy sitten hyödyntämään. Ja tämä oli nyt se paperi, jonka toisella puolella oli myös tämmöinen scrappisivu tässä. Myös tällä puolella on 4 vähän eri lailla asetettua kuvan paikkaa. Ja näitä pystyy sitten leikkaamaan sillä Cut Mat Create 4 stanssin setillä, että niistä sitten sopii näihin aukkoihin jokin stanssi. No sitten on, hetkinen, katon. Ei, joo, tämä oli tummemman vihreä tämä ensimmäinen täällä, ja tämä on tämmöinen mintuvihreä, vähän eri kuviokin. Sitten on tämmöinen reunakuviopaperi, sillähän oli vastaava, mutta oli niinku vihreämpi. Ja tämä on sitten sillä harmaalla pohjalla. If friends wear flowers, I'd pick you, siinä tuumataan. Sitten on tämmöinen aivan kuin kehys. Ja sitten on tämmöinen säleikkö, missä kasvaa verenpisaroita. Tosi kaunis. Tämä on vähän tämmöinen, tässä on punertavaa ja sitten tässä keskellä tulee hiukan sitä mintunvihreätä tuolta alta läpi. Kaunis. Ja sitten on Celebrating You. Ja nämä on siitä kivoja, että vaikka tämä on näin iso kuin 12 tuumaa tämä paperi, niin tämä kuvio on näissä osassa sen verran pientä, että pystyy aivan loistavasti käyttämään kortissa. Ja sitten taas niitä papereita, missä on isommat kuviot, niin toki niitäkin pystyy käyttämään, vaikka ihan leikkaa niistä näitä kukkasen kuvioita. Ja sitten taisi olla viimeinen paperi. Esimerkiksi tästäkin, että jos oikein haluaa olla tarkka ja leikata, niin tästähän saa tosi kauniin. Ja kun näitä on 2, niin saa tehtyä vähän sellaista niin kuin tämmöistä 3D-kuvaa, kun leikkaa siitä toisesta vastaavat kukkaset. Ja täällä on näitä perhosia, jotka tulee sieltä Palette Fine Medley-kokoelmasta. Mutta tämä oli tämä paperikko. Kauneita pinkkejä ja vihreitä sävyjä. Ja sitten oli vielä tämä korttipaketti. Ja tätähän ei muuten ole myynnissä paitsi näissä paketeissa, missä tulee kaikki. Et mä olen nyt laittanut, mulla on muistaakseni muutamia näitä korttipohjia siellä mun verkkokaupassa. Et mä nyt ihan näytän taas, että mitä tää on syönyt. Ja tässä on 4 eri korttia, jotka saa tehtyä. Ja täällä on kaikki osaset, ohjeet, tosin englanninkielisenä. Mutta on esimerkiksi tuommoinen ykköskortti ja siihen on tarvittavat tavarat täällä. Ja he ovat tosissaan, täällä on hilettäkin, tosissaan pakanneet yhden kortin tarvittavat tuotteet aina yhteen tämmöiseen pikkupussiin. Ja katsotaan ihan mitä täällä on. Täällä on ensinnäkin korttipohja.
täällä on valmiiksi stanssattu, tässä on se korttipohja. Täällä on valmiiksi stanssattu tämä, itse asiassa tämä on nyt tuo kortti numero 1. Eli tämän kortin tavarat, niin tuossa kuvassa ja ohjeessa, niin tämä menisi tuonne sisälle näin. Ja sitten he on laittanut talteen tämän kohdan, mikä on täältä keskeltä stanssattu. Täällä on mukana sitten pala kuviopaperia. Ja sitten on, anteeksi. Ja sitten täällä on, kun siinä kortissa oli tuommoinen väritetty kuva, niin on leimattu valmiiksi tämmöiselle sileäpintaiselle kartongille, joka mun mielestä sopii ihan kopikeillakin värittämiseen, niin tämä kuva. Sitten jatkuu taas. Ja täällä on tämmöinen banneri, Thinking of You. Täällä on muutama perhonen leimattuna ja leimattuna ja leikattuna. Ja sitten on tämä koriste, jonka he olisivat tanssannut, että sitten vaan itse irrottelee vähän näitä kiinni jääneitä osasia. Mutta tässä on nyt yhden kortin, että itsellä ei tarvitse olla kuin väriä, liimaa, 3D-tarraa, niin saa tehtyä samanlaisen kortin kuin tuossa ohjeessa. Ohjeessa on. Ja nämä kaikki 4 korttia on erilaisia. Tässä on pari tuommoista 6x6 kokoista korttia ja sitten on tuo 10x15. Ja sen lisäksi täällä on vähän ylimääräistä kuviopaperia. Täällä on 6x6 kokoinen tämmöinen kuviopaperi. Sitten on yksi tämmöinen korttipohja. Itse asiassa 2 näitä kuviopapereita 6x6 kokoisia. Ja sitten täällä takapuolella on kanssa, että voi sitten, jos haluaa, niin käyttää hyväksi. Ja muutamia näitä sanontoja on kanssa tässä mukana. Ja sitten oli hilettä tai glitteriä, kimalletta koristeeksi. Mutta tämä on sellainen paketti, että jos haluaa kokeilla ja haluaa nähdä, että mitä nämä on nämä Hartfeltin tuotteet, niin tässä on kaikki stanssattuna. Ei tarvitse itsellä olla mitään noita stanssauslaitteita, vaan ne on kaikki valmiina tässä, että sitten vaan värittämään ja toki voisit itse lisätäkin niitä koristeita. Mutta tämmöinen oli nyt tämä uusin Hartfeltin Cascade Infusion, verenpisaroita. Ja mä en ole itse nyt ehtinyt vielä kokeilla noita verenpisaroita. Yritän saada aikaiseksi sen tässä ihan lähipäivinä. Ja ei mitään, nämä on verkkokaupassa. Ei nyt ihan kaikkia tuotteita, mutta ainakin kukkasia pääsee tekemään ja paperia ostamaan. Joten ei mitään, mukavaa päivänjatkoa ja nähdään taas. Se on heippa!